On aika astua tarinaan. Tänään Odetta Lee Simons kertoo, kuinka rasismi voi rikkoa, mutta rakkaus rakentaa. Tervetuloa Odetta. Kiitos. Erittäin kaunis nimi. Tiedätkö yhtään, että onko sillä joku merkitys vai onko se vain kaunis itsessään niin kuin kantajakin? <laughs> no Odetta itse asiassa joo, se tarkoittaa melodiaa ja sitten myös mä sain tietää, että se Ode-osa siitä on hebrean kielestä sanasta Juuda eli ylistän Herraa. No sehän on mielenkiintoista ja siinä, tavallaan siinä melodiassa sinä annat elämällä sävelet sitten, säveliin oikeat sanat. Mm. Tuota, sä oot suomalainen tyttö, joka oot elänyt missä päin Suomeen lapsuuden? Uudessa kaupungissa. Ootko sä ihan syntynyt siellä? En, mä oon syntynyt Helsingissä. Eli koetko olevasi uusi kaupunkilainen vai helsinkiläinen noin niin kuin sisäiseltä rakenteelta? Uusi kaupunkilainen, joo. joo ja murrekin <laughs> tulee sitten sieltä Tietysti, jonkun verran. Joo. Tuota, sulla on hyvin erikoinen elämä, ja jos tätä ohjelmaa tai tätä meidän hetkeen yrittäisi laittaa sellaiseen pieneen pakettiin, niin, niin kuin alkujuonossa sanoin, niin rasismi rikkoi, mutta rakkaus rakensi. Mm. Ja kun katsoo nyt sua, sun silmät loistaa, sun, su, suu hymyilee ja Sä oot tuommoinen näköinen nuori nainen, niin aina ei ole näin nähtävästi ollut. No ei, ei ihan. Ke, kerrotko vähän sun siitä lapsuuden maisemasta ja, ja ihan ensimmäistä muistoista, kun muistat lapsena? Joo, no itse asiassa sen rasismin kanssa, niin mulla ei edes ole niin kuin ihan ensimmäistä muistoa, että sitä on ollut niin pienestä asti jo. Mä muistan vaan ehkä sen, kun äiti varoitteli, että että jotkut saattaa sitten joskus huomautella sun ihon väristä, mutta mä en sitä oikein ymmärtänyt vielä silloin, että minkä takia. Mutta tosiaan ihan, ihan pienestä asti niin kuin sain kuulla olevani erilainen. Oli se sitten koulussa, tarhassa, kaupassa, kaupungilla, missä vaan oikeastaan. Että, että se oli niin kuin aina läsnä, semmoinen tietoisuus, että, no. että on erilainen. Tuota, millainen perhe sulla on isä ja äiti? Mun isä on musta amerikkalainen ja mun äiti on ihan sinisilmäinen suomalainen. Tuo oli aika hyvin sanottu, kun <laughs> kokonaisuutta. Tuota, onko sulla Joo. sisaruksia? On, on. Joo, mulla on isosisko ja sitten on pikkusisko ja pikkuveli. Joo, kun ajattelee, mä, mä niin kuin mielikuvassa sellaiseen pieneen tyttöön, niin niin sanoit, että sinut aina niinku huomioitiin ihonvärin takia. Niin mm. Oliko siellä sellaista ihastelua koskaan, vai oliko se aina tavallaan niinku vaan se erikoisuus, joka löi? Öö, oli sitä ihasteluakin. Sitä oli lähinnä kaveripiirissä sitten, että ne oli ihan innoissaan, että jes, meillä on puolitumma kaveri tai on niinku amerikkalainen isä tai sillä ja just niissä korispiireissä sitten oli tosi coolia olla niin tumma, mutta sitten muuten, muuten, ei ollut. Joo, tämä tuntuu niin kuin sille, sille, ihan, täytyy sanoa ihan rehellisesti suomalaisena, tuntuu tosi oudolta, kun tutustuin sun tarinaan, Mä että ollaanko me, näin, ollaanko me näin todellakin pönttöjä suomalaisia, että miten me suhtaudutaan. Sen ymmärtäisi, jos olisi joku syy, mutta kun ajattelee pientä tyttöä, nuorta tyttöä, kouluvaiheita, mistä varmaan muutama sana jutellaan. Niin mm. Muistatko ihan ensimmäiset asiat, jotka on tullut tavallaan, niin kuin, jotka myöhemmin olet ymmärtänyt, että se oli ihan selvää rasismia? Niin mistä iästä sä muistat? No oikeastaan se ensimmäinen on silloin... Mulla ei tarhasta silloin ole semmoisia erillisiä muistoja. Mä muistan vaan, että siellä niin kuin haukuttiin. Mutta semmoinen ensimmäinen ihan selkeä muisto on... Mä olin ekaluokalla. Ja sitten mä muistan, oli yksi semmonen poika, joka oli neljännellä, ja hän oli siellä omassa luokassa, ja mä olin käytävällä, ja siinä oli, ovessa oli lasi, niin hän näki mut siitä läpi. Hän oli silmälasit, ja hänellä oli ihan niin kierrot silmät, ja mm. sit hän avasi vaan sen oven, ja huusi ja haukkui sieltä värivammaseksi. Mm. Ja se oli niinku se ensimmäinen, joka sit sai. Mut... mä en edes itse ymmärtänyt oikeastaan, mitä hän mm. sanoi, että joku mun vanhempi ystävä tuli sit selittämään, että mitä se, <laughs> mitä se tarkoitti, mm. että piti selventää mulle. Tämä ja sitten myöhemmin tuolla tulee joku sellainen kuva, kun kerroit, että lapset ympäröi sinut ja yeah. haukkuen pyöri sun ympärillä. Yeah. yksi asia, jota mä jään ihmettelemään tässä, eikö vanhemmat tai jotkut aikuiset puuttunut millään tavalla peliin? Tai? Ei, mä muistan vaan kun me oltiin, siis mun isän kanssa oltiin mm. kaupassa ja tota, hän teki, mä en muista mitä hän teki, hän oli vähän siinä niinku sivussa sitten ja sitten mä muistan kun kaksi lasta, oli ne sisarukset sitten, niin sitten vaan juoksenteli mun ympärillä niin ja huus negeri eikä heidän vanhemmat sitten niinku mitenkään reagoinut siihen ja ei ne sitten mun isälle mitään sanonut, vaikka hän on <laughs> mua paljon tunnen. Mm. Mm. <laughs> että mä olin sitten siinä se silmätikku. Joo, tämä, tuntuu, että tämä on niin kun yhteiskunnan vamma enemmän, tämä tää koko suhtautumistapa ja muu, koska kyllähän vanhempien pitäisi tämmöisessä tilanteessa osata, osata tarttua ja muuta. Mm. Toinen puoli mietin, että niinkin pieni siti ei ihan Euroopan isompia kuin uusi kaupunki. Niin sun isä oli kumminkin varmaan stara siellä niin kuin urheilun mm. kautta. Että mm. olisi luullut, että respektit tulee sieltä puolelta. Niin, olisi luullut. Joo, mutta se oli vaan siellä korispiireissä sitten. Niin, ja siis kyllähän muutkin niin kuin ihmiset siellä kaupungissa hänet tunsi. ja, ja siis varmaan jotain rasismia, en tiedä, olisiko hän niin kuin ymmärtänytkään siitä niin paljon, jos olisi kuullut jotain haukkumanimiä, mutta en mä sitten tiedä oikeastaan, minkä takia kohdistu muhun. Joo. Tuota, se, mikä tässä oli erittäin koskettavaa, ja voi sanoa, että harvoin on lukenut niin koskettavaa tarinaa, kun sun tarina oli siellä, että äh, Sä ajattelit, mä en tiedä miten se, miten se voi olla mahdollista, että ajattelit, että sä, ajattelit, sä oot ansainnut tällaisen kohtalon. Joo. Mä en, mä en oikein itekään osaa selittää sitä. Se oli tosi jännä tunne, että mua niin nolostutti se, että jos me oltiin julkisilla paikoilla ja mulla oli ystäviä tai, tai perhettäkin siinä ympärillä, jos mä sain kuulla jotain tämmöisiä haukkumisia, niin mua nolostutti ja musta tuntui, että se oli jotenkin, jotenkin mun oma vika. En mä tiedä, miten sit se ajatus siinä hetkessä kulki oikein. Mut. Miten se vaikutti sun tuota identiteettiin tai sun minäkuvaan sitten muuten. Kotonahan sulla oli varmaan rakastavat vanhemmat ja se ilmapiiri oli hyvä Joo. ja turvallinen. Mutta miten se vaikutti niinku sun rakentumiseen nuoreksi naiseksi ja tytöksi? Tytöksi ja nuoreksi naiseksi? No, olin mä sitten aika sekaisin siinä, niin kun, että kavereilla oli jo jotain poikaystäviä ja sillä ja sitä äiti vaan sanoi, että no, ei välttämättä ehkä Suomesta löydy ketään. <laughs> Ja sitten mä vaan että voi että mun pitää odottaa ikuisuus. Ja, tota noin, niin, mut en mä tiedä siis. Ja en mä sit oikein osannut, mä en osannut kunnolla niin kun löytää sitä identiteettiä suomalaisuudesta, mutta en sitten osannut kunnolla löytää siitä amerikkalaisuudestakaan, koska mulla oli vaan sit se oma isä täällä ja sit mitä kesäisin käytiin siellä Amerikassa. Niin. Joo. Otetaan vielä tuota kouluaikaa, kun mä haluaisin Joo. tuon tunteen, joka siellä on, niin sä sanoit Yläasteelle mennessä, että yeah. vastaanotto oli Joo. Yeah. Kerro vähän niitä tunnetiloja ja sitä, sitä kuvioa, tavallaan miten se yeah. käveli vastaan ja minkälaista oli mennä kouluun tai yeah. vaikuttiko se kouluun menemiseen. Siis yleensä, yleisesti ottaen mä olin tosi innoissani siitä, että mä sain mennä yläasteelle oli hienoa kasvaa ja sillä tavalla, mutta mä muistan vaan kun mä kävelin niitä käytäviä, niitä pitkiä harmaita käytäviä. Ja sit varsinkin jos siellä oli muitakin ihmisiä, ja siellä kun sit istui niitä, niitä kiusaajia. Ja silloin mm. kun mä ensimmäisen kerran menisin, niin hän mä tiennyt, kuka sieltä alkaisi huutelemaan. Kyllä mm. mä tosiaan odottaa, että joku. Mm. Mutta en sitten tiennyt, että ne istuu kaikki rivissä siinä heti aulassa ja rupeaa huutamaan, että Neegeri, kuole. Ja, ja niinku, juo kävelemään mun perässä ja niinku, huutamaan näitä sanoja siinä kaikkien muiden, muiden nuorten ja, ja lasten ja teini-ikäisten niin välissä kävelin sitten semmoista. Oliko nämä jotain koviksia, eikö kukaan, niin toisista luokkakavereista tai muista, eikö kukaan niin noussut puolustaa? No, siis aina kaikki lupas että kyllä me sitten puolustetaan, no. ja sillään, mutta ei siinä hetkessä, niin kuin, ei siinä voi oikein tehdä mitään. Joo, kyllä täytyy sanoa, että vaikka puhutaan PISA-tutkimuksesta ja koulun noususta Suomessa, niin Onhan se järkyttävää, että jos koulussa joutuu tällaisen takia, niin kuin sä kerroit, piileksimään vessassa ja mm. semmoinen häpeä leima yllä. Mm -hmm. Osaatko yhtään nyt aikuisena kuvata sitä, että millainen se oli se, ne, ne tilanteet? Joo, no siis tietenkin ymmärrän, että joku toinen olisi voinut suhtautua eri lailla ja olla rohkeampi, että sehän oli mun oma valinta sitten piileksi siellä mm. vessassa. Mutta mulla vaan niin kuin aina nousi sellainen tosi suuri pelko ja palakurkku, että mä en niin kuin pystynyt esimerkiksi keskittymään syömiseen ruokalassa, varsinkin jos nämä tyypit oli siellä silloin, että mä mieluummin sitten olin vessassa. Ja menin sitten vasta loppuvaiheessa, kun oli lähtenyt ruokalasta, niin menin sinne tai yritin mennä aluksi tosi nopeasti ja lähteä nopeasti, että mä en joutuisi kohtaamaan heitä, mutta yleensä sitten aina siinä samalla käytävällä jouduin, joko he tuli vastaan, he oli mennyt ruokalaan tai tulos sieltä, mutta kyllä mä sitten vessassa vietin tavallisiakin välitunteja aika monet kerrat. Joo, ja mikä tuossa on mikä tuossa on raakaa ja kovaa on se, että, Koitsa niin fyysistä väkivaltaa vai oliko ne niin kuin, tämmöistä verbaalista? Se oli kaikki verbaalista. Tuli semmoisia uhkailuja. Siis silloin, kun mä en ollut edes paikalla, niin mä oon kuullut, että nää on riehunut jossain kaupungilla ja sanonut, että he tappaa mut ja mun koko perheen ja, ja muuta. Niin kun, että on tullut tämmöisiä uhkauksia. Ei niistäkin mitään tullut. Mm. Mutta se, se oli kuitenkin sitä todellisuutta, että eli aina kun pyöräili jossain tiellä, niin... Niin, mietti ja kerrankin yksi auto lähti ajamaan mua takaa pyörätielle. Hmm. Että mä pyöräilin sitä aika kovaa silloin. Tämä kuvaa aika, aika paljon, paljon sun niin kuin sisäistä maailmaa, koska tuota, sun sisäinen maailma, sä, sä kerrot, sä masennut ja sitten tämä lause kuvaa aika hyvin, en ikinä ajatellut olevani kaunis. Hmm. Ja kun jokainen katsoo nyt ja, ja varmaan ymmärtää, että siellä on todella kaunis nuori tyttö on ollut, niin sisäinen maailma on kumminkin vääristynyt näiden sanomien, sanomien kautta. Niin miten tämä sisäinen, sisäinen maailma, niin miten, miten se tavallaan niin kuin sen kanssa tulit toimeen ja miten, miten, voi ajatella tällä tavalla? Sä näet peilistä, että siellä on kaunis tyttö ja sitten joku sanoi, että ei näin ole. En mä kyllä nähnyt sitä peilistä. Me äiti voi todistaa, että mä oon itkenyt monet kerrat peili edessä siitä, että miksi mä oon tämän näköinen. Ja se on yrittänyt selittää mulle, että kun sä oot, eri, sä oot erilainen ja yrittänyt mm. niinku auttaa sen kanssa, mm. äiti tosi paljon tuki mua siinä. Mm. Mutta en mä tietenkään ottanut kuuleviin korviin niistä rohkaisuista mm. ollenkaan. Et mä niinku elin semmosessa, en mä tiedä, jotenkin semmosessa fantasiassa, sitten, että mä niinku aina vaan unelmoin siitä, että mitä jonain päivänä sitten, kun ei enää olekaan mm. tätä, tätä samaa tilannetta, että jonain mm. päivänä sitten, kun mä voin olla hyvällä itsetunnolla liikkua. Mm. Et, Mä vaan lähinnä pähkäilin että miten mä lähtisin nyt rakentamaan tätä omaa itseäni Joo. sisältäpäin, Että miten, miten saisi semmoisen inhimillisen ollon edessä. Oliko se ainut tämä ihon väri? Oliko, tuliko muuta? Joo. No siis kato, kaikki oli sitten ihan tosi laihoja, suomalaiset mm. lapset ja tytöt varsinkin. Niin sitten kun on tätä taustaa mulla, niin mä en sit ollut ihan yhtä, yhtä laiha ja hoikka ainakaan omasta mielestäni että sit niin jotkut saattoi olla just jossain peilin takana ja pyllistää sieltä, että tuommoinen on se odetan takamus mm. <laughs> niin semmoisia ihan aika henkilökohtaisia juttujakin. Niin. Kyllä. Tämä on kyllä. Tämä on erikoista, että sama su suomalainen kansa menee aurinkorannikoille ottamaan rusketusta, ja mitä ruskeampi, sitä hienompi, ja samaan mm. aikaan, kun joku edustaa sitä ihan aidosti, niin sitten mm. dissataan tai pilkataan. Mm. Mutta sitten oli aika hienoa, että tuota, sulla oli luokkatoveri. Joo. Yeah. Oliko hän tyttö vai poika? Tyttö. Tyttö, ja mitä hän rupesi tekemään? No, mini oli siis ihan tämmöinen <laughs> jumalan lähettämä enkeli mulle siinä vaiheessa. Me oltiin ala-asteesta lähtien jo laulettu yhdessä ja sitten seiskaluokalla me oltiin tämmöisellä tanssipainotteisen luokalla yhdessä, niin tämän tanssiharrastuksen kautta me lähennyttiin aika paljon. Ja hän sitten päästähän mun maailmaan. Hän oli just yksi näistä suurista ihailijoista, jotka oli innoissaan, että, että sai olla meidän perheen kanssa tekemisissä. Ja Myöskin pelattiin koripalloa yhdessä. Ja hän näki sitten mun tuskan ja kivun ja sellaisen, mitä mä yritin salata sen kyllä kaikilta, mutta hän näki sen läpi. Ja alkoi kirjoittelemaan mulle sitten kirjeitä ja rohkaisemaan niissä kirjeissä. Ja sitten se vaan niinku kävi ilmi, että hän on uskovainen ja uskoo Jumalaan. Ja mä aloin kyselemään häneltä sitten enemmän näissä kirjeissä siitä. Ja hän alkoi kertomaan siitä sitten. Ja niiden kirjeiden kautta alkoi ikään kuin ehkä huomaamattakin rakentamaan jotakin sinussa. Joo, ja, joo. Tuota, sinä kerroit, että tämä luokkakaveri kutsui johonkin nuorten iltaan. Joo, tämä sama, sama minikutsu, mutta mä muistan, me oltiin meillä, ja hän kertoi mulle näistä, että just siitä, että Jumala rakastaa mua sellaisena kuin mä oon, ja hän on luonut mut just tällaiseksi. Mm. Ja mä jotenkin innostuin siitä, kun mä en ollut kuullut sellaista, <laughs> sellaista ennen. Ja, tota sitten hän sanoi, että no, meillä on kyllä sellaisia nuorten että haluaisitko mm. joskus tulla? Mä sanoin, että joo, joo, totta kai tuun, että jos tätä fiilistä saa jostain lisää, niin joo. ehdottomasti tuun. Mi missä ne oli ne nuorten ihan vaan, kun on monen tyyppisiä nuorisoiltoja eri puolilla? Niin... Se oli siellä Uuden kaupungin Eli tämä oli hengellinen nuorten Joo, joo. Oli. Tuota, siellä sytty ilo sinun sis sisimpään ja Halusit tehdä jotain radikaalia elämässä. Joo. Mitä se oli? Siellä mä muistan ne nuoret rukoili mun puolesta ja muistan, mulle mulla oli kaksi lettiä päässä. Niin. <laughs> ja tota, mä olin siinä keskellä ne rukoilijat ja sit mä vaan murruin ihan täysin. Ja mä muistan, kun Jumala puhui mulle sitten yhden heistä kautta ja sanoi, että mä oon helmi. Että mä oon yksi Jumalan helmistä ja mä en ollut ikinä kuullut mitään sellaista. Ja sit mä niinku murruin siinä ihan täysin ja ei ollut siis ei ollut epäilystäkään. Mä halusin ehdottomasti antaa elämäni tälle, joka puhui musta näin kauniisti. Joo. No minkälainen, oliko se joku ydintyyppinen räjähdys vai mikä oli se kokemus, minkä sä koit tässä antaessa elämäsi hänelle? Rakkautta ja semmoista ehdotonta hyväksyntää ja sellaista, että kerrankin joku ei katso mun väriä vaan näkee sen sisimmän ja välittää siitä. Joo, et tullut siinä hetkessä ajatelleeksi, että tämä uskovaisuus ei niinku, tähän kiusaamiseen nähden ei ole ihan, <laughs> niinku, ihan niinku paras valinta. <laughs> no en. <laughs> Joo. en. Et lähdin kyllä aika innolla sit kertomaan siitä kaikille Joo. sen jälkeen. Sä sait myöskin raamatun paikan. Muistatko ulkoa sen raamatun paikan? Sä Joo. sait sellaisen sanan paikan, joka on jäänyt sulle varmaan Sydämelle. Joo. Kerro missä se on ja sano, mitä siinä sanottiin. Joo, eli aika pian sen nuorteilla jälkeen, sitten ensimmäistä kertaa kun minä itse tavallaan tutkiskelin raamattua, niin Ruut 3 ja 11 on se, että älä pelkää tyttäreni, minä teen mitä ikinä sinä pyydät, sillä kaikki tässä kaupungissa tietävät, että olet kunnon nainen. En muista tuliko toi suomeksi ihan oikein. No, mutta... Se tuli hyvin. Se, se tuli <laughs> muista to... se englanniksi paremmin. Joo, se tuli todella hyvin. Hyvi. Se oli sulle tavallaan lottopotti sinne sisäiseen maailmaan. Oli, että oli. Tuli hyväksyntä ja tuli rakkaus ja tuli, tuli jotakin sellaista, mitä sinun sydän oli Joo. kaivannut. Ja sitten tapahtui jotain aika erikoista myöskin porukoissa, Oliko ihan lähiaikoina? Oli, oli tosi, tosi pian sen jälkeen. Niin... Ihan nämä päätyypit siellä niin. käytävillä, niin se niin kuin loppui ihan kuin seinään, että Jumala sitten tarttu siihen tilanteeseen ja heidän, heidän, opettaja, heidän opettaja astui niin kehiin ja sanoi suorat sanat heille siitä, että mit, mitkä voi olla seuraamukset, jos he jatkaa vielä tätä. Joo. Et se, se loppui, että kyllä mä sain siis aika mulkasevia katseita vielä sen jälkeen sitten jossain kaupungilla he tietenkin, Joo. jos tuli vastaan, mutta koulussa Joo. ei ollut enää semmoista niin suurta pelkotilaa Joo. sitten. Joo, jalopeurain kidat suljettiin ikään kuin siinä tilanteessa. <tii> Kuule, tuota, jos sä saisit sanoa nyt muutaman sanan tästä, tästä, ikään kuin tästä eheydestä ja rauhasta ja tasapainosta käsi, jossa sä elät tänä päivänä, niin mitä sä sanoisit noille kiusaajille? Minkä, minkälaisen viestin sä antaisit? Mä sanoisin, että, että Jumala rakastaa teitä ihan samalla lailla kuin se rakastaa muakin. Ja, ja, mä uskon, että se kiusaaminen tulee siitä henkilön omasta pahasta olosta ja siitä, että, et heidän ei ole, teidän ei ole itsekään hyvä olla ja sen takia te haluatte kiusata, että te voitte niinku tavallaan maskeerata sitä omaa, omaa heikkoutta tai omaa pahaa tai sitä, että ehkä teitä itsennekin kiusataan. Ja, mä haluan vaan sanoa, että Jumalassa on se ainut, ainut toivo, että se, että lähtee kiusaamaan jotain muita, niin ei se, se ei ole ikinä se vastaus siihen, siihen omaan ongelmaan ja, ja siihen, että, että, teillekin on se eheys ja rakkaus niin, niin tarjolla. Kiitos noista sanoista. Se tuo on nimittäin tänä päivänä erittäin tärkeää. Ihmiset ei ymmärrä, että sanat satuttaa ja voi tehdä todella syviä haavoja. Sitten mulla lukee otsakkeena pako Amerikkaan. Joo. <laughs> Kerrotko vähän siitä, minkälainen pakomatka, mitä sä sinne Joo. menit? No sinne mä menin, kato pienestä asti mä olin suunnitellut tätä pakomatkaa, että sit heti kun mä pääsen täältä koulusta mm. ylioppilaaksi, niin mä lähden sitten Amerikkaan, että siellä mä sit saan olla vapaa ja siellä ei kukaan haukui. Ja, ja siellä tulee sitten ilo ja onni ja, ja elämä mm. voi alkaa. Mm. <laughs> ja se oli niin kuin se mun mitä mun sydän on halunnut pienestä asti. Oliko se olosuhteiden muutos, joka antoi sulle rauhaa ja tasapainoa, kun sä pääsit vaan pois näistä puitteista, vai oliko siellä takana kuitenkin? No aluksi se tietenkin helpotti. Hmm. Et sai kulkea kadulla ja siellä oli muita mustia ja hmm. siellä oli muun maalaisiakin. Niin kuin, et hmm. Ei enää erottunut sillain joukosta, mutta kyllä se sit aika nopeasti se, se, se kipu otti hmm. mut kiinni. Ja mä tajusin, että ei se maasta lähtö hmm. ollutkaan se vastaus, se ei ollutkaan se parantava juttu. Hmm. Että sit piti taas murtua kerran ja todeta, että kyllä se on se Jumala, joka parantaa sen sisimmän, eikä se maasta muuttaa. Ja tuota, Yhdysvalloista oli se hyvä puoli, että sieltä löytyy jotakin. Sieltä löytyi. <laughs> sieltä löytyi tosiaan mulle... Siis montakin asiaa. Et mm. Mä löysin sieltä ihan uudenlaisen suhteen Jeesukseen, Joo. se oli niinku se, se tosi suuri juttu. Ja sitten sieltä löytyi mun tuleva aviomies, tai siis nythän on jo mun aviomies, mutta silloin se oli tuleva. Joo. Kerrotko hänestä muutama sana ja kerro vähän tuo ihan lyhkäisesti tämä, kun rakkaus rakentaa, niin liittyy teemaan, niin kerro vähän, miten te löysitte toisenne ja mitä se sulle merkitsi. Joo. Eli aluksi mä lähdin aupairiksi sinne ja mun oli tarkoitus tulla sen jälkeen Suomeen, mutta sitten Jumala avasi ovet semmoiseen yhteen tosi hyvään yliopistoon ja mä jäin sinne. Ja heti ensimmäisenä aamuna mä menin, siellä oli semmoinen tutustumisviikko. Ja mä menin sinne asuntolaan ja mä olin siellä yötä ja mä luulen, että mä olin yksin yötä siellä se oli ihan tyhjillään se asuntola, mutta en sit ollutkaan yksin. Aamulla mä heräsin siihen kello seitsemän, että joku laulaa siellä käytävän päässä olevassa kylppärissä niin Whitney Houstonin I will always love you mm. laulua. Ja aluksi mä häiritsin se hirveästi, koska mä heräsin siihen ja, mm. <laughs> ja, mä olisin halunnut nukkua vielä, kun mä olin ainut siellä asuntolassa. Mutta sitten mä aloin kuuntelemaan, että vau, wow, tää tyyppi laulaakin tosi hyvin. Niin mä ajattelin, että se tulee naisten kylppäristä, kun mm. se laulaa niitä kaikki korkeita nuotteja Meillä. siellä. <laughs> mä lähdin yökkärissä sieltä mun huoneesta, tossuissa tepastelemaan sitä käytävää ja mä että mä käyn nyt tsekkaamassa sieltä naisten kylppäristä, että, että kuka siellä niin laulaa. Mm. Ja mä menin sinne ja yllätyin, että se oli ihan tyhjillään se kylppäri ja tajusin, että se tuleekin miesten mm. kylpyhuoneesta tämä laulu ja mä odotin sitten siinä käytävällä siinä oven takana ja sitten Granger astui sieltä ulos hetken päästä kylpytakissa ja sitten mä olin vaan, että moi, niin kuin, että oliko se, oliko se sä, joka lauloit mm. siellä ja se oli ihan nollona sitten siinä, että olin, olin että kuuliksä. Sitten mä sanoin, että joo, joo, että sä herätit mut. niinku mä olin sitten vähän hermostunut siinä, olisin, että no, mehän pitää joku päivä laulaa yhdessä. Ja hän mm. sanoi, että okei. Okay. Ja sitten hän meni huoneeseensa siitä ja siitä lähti sitten tämä meidän ystävyys, mm. että me oltiin ihan niin kuin neljä vuotta ihan parhaat ystävykset ja alettiin heti laulamaan yhdessä. Joo. jos en olisi näin epäromanttinen suomalainen, niin se että tosi romanttista. <lain> <lain> ja, no, <lain> se on <lain> vieläkin hannolluona tässä <lain> tarinassa. <lain> kun jotain pitää aina tuoda mukana, niin sinä toit tuolla todella hienon näköisen mikrofonin. Otatko sen ihan käteen ja, ja. Siinä Palamatkaa tulikin jo sen mikrofonin merkitystä sinun elämään ja ehkä teidän perheeseenkin. Kerrotko? Joo. No mä valitsin tämän mikrofonin sitä varten, että, että tosiaan tämä laulu on ollut tosi tärkeä. Ja musiikin tekeminen on ollut tosi, tosi tärkeä kanava, millä on saanut sitten niin kuin kokea sitä Jumalan parantavaa voimaa. Ja sama, sama juttu mun miehenkin elämässä, kun hänkin on kokenut sitten kovia. Mutta me ollaan sitten yhdessä saatu, saatu tehdä musiikkia ja ja ollaan ylistyksen vetäjinä toimittu useita vuosia jo sitten meidän seurakunnassa. Ja enemmänkin sellaista profetaalista ylistystä se on ollut. Ja musiikki on niin tosi lähellä meidän molempien sydäntä. Sun mies oli pastorina Yhdysvalloissa. Joo, Joo. sitten meidän saman seurakunnan pastori. Joo. Ja yllätys, yllätys, sieltä Yhdysvalloista sitten palasit ikään kuin ympyrä täyttyi takaisin uuteen kaupunkiin. Miltä se nyt on tuntunut? No se tuntuu uudelta, mutta samalla vanhalta. Et, et se on jotenkin hassua, että on ihan tuttu ympäristö, mutta sitten kaikki tuntuu ihan uudelta ja on semmoinen uusi alku. Ja Jumala just antoi Raamatusta sen paikan Jesajassa, että pitäisi mennä rakentamaan näitä raunioita. Mä tiesin kyllä sitten heti, että, että mitä raunioita se mun henkilökohtaisessa elämässä Joo. tarkoitti. Palata kipukohtiin. Joo. Tuota, teillä on kaksi poikaa. Joo. Minkä ikäisiä ja nimisiä? No, vanhempi on nimeltään G minor eli Granger minor, mutta lempinimi on sit G minor ja suomeksi on Mino. Ja sitten nuorempi, hän on kaksivuotias ja nuorempi on sitten Clef eli tämä nuottiavain <laughs> ja tota noin, niin hän on kymmenen kuukautta. Ja sitten kukaan ei varmaan uskos, mutta ihan pari päivää sitten niin teidän perheessä oli myöskin suuri menetys. Joo, me menetettiin meidän, meidän kolmas lapsi, oikeastaan neljäs, koska Klefin kaksonen me myös menetettiin aikaisemmin, mutta tämä ihan, että mä joudun käymään sen synnytyksen nyt läpi ja synnyttämään sitten tämän lapsen, joka oli menehtynyt. Ja ihan muutama päivä sitten. Joo, ihan tässä. Osa, osanotto ihan tässä hetkessä ja sovittiin, että saan, saan tämän asian kysyä. Yeah. Miten sä tällaiset tilanteet ikään kuin käsittelet tänä päivänä? No se oli tietenkin tosi vaikeaa, tosi vaikeeta, mutta me, se oli jotenkin yliluonnollista, miten sunnuntai-iltana, eli edellisenä edellisellä viikolla, niin tota, mun miehen kanssa me oltiin rukouksessa yhdessä, ja yhtäkkiä Jumala niin astui sinne huoneeseen ja täytti meidät niin suurella ilolla, että me vaan oikeasti naurettiin vatsat kippuras, kyyneleet valuen, Tosi pitkään. Koko loppuilta me ei niinku saatu sanoja sanottu. Se niinku, Jumala täytti niin suurella ilolla ja rauhalla. Hmm. Ja sitten lähti tämä tää synnytyskäynti heti seuraavana päivänä. Et me niinku tiedettiin sitten, että et Jumala oli valmistanut meidät siihen, että se halusi jo antaa tämän ilolääkityksen etukäteen, että siitä tuli se voima sit sille, siihen hetkeen. Kyllä täytyy sanoa ihailleen nostan olematonta hattuani tässä hetkessä siitä, siitä tiestä, jonka sinä olet kulkenut. Ja voisin sanoa melkein tällä tavalla, että on todella pahoilla kaikkien meidän suomalaisten puolesta, että ei ole osattu suhtautua. Ja minä näen koko ajan edessäni kauniin, tasapainoisen ja erittäin anteeksi antavaisen nuoren naisen, joka elää kaikesta huolimatta meidän suomalaisten keskellä, jotka tekee tekee ehkä ymmärtämättömän tällaisia asioita. Mm. Sulla on tuo hymy ja nauru niin herkässä, niin sillä on varmaan valtava merkitys sulle. Mistä se nousee sinun elämään? Siitä toivosta, mikä mulla on Jumalassa ja Jeesuksessa. Että ilman häntä olisin ihan rikki kaikkien näiden tapahtumien takia. että joku toinen, kuten sanoin, niin olisi voinut olla vahvempi ihan itsessään, mutta mä en ollut se vahva henkilö. Sitten loppujen lopuksi vaikka ulkokuori ehkä siltä näytti, mutta se ilo tulee oikeasti Jumalasta, että mä en ole pystynyt sitä itse rakentamaan mistään. Hän on mulle todellinen ja siitä mä saan olla ikuisesti kiitollinen. Kiitos, Odetta. Tämä oli erittäin lämmin ja rakentava hetki. Tuntui oikein sellainen taivaallisen isän rakkaus, joka, joka huokuu sun elämästä. Että mä toivon sun perheelle ja sun elämälle ja teidän palvelutehtävälle kaikkeen hyvää. Kiitos.